Nyt on siis jatkamme aiheesta maailman alku todistaa Jumalasta. Ole hyvä, Pekka. Tämä maailman alkukysymys oli aikanaan, kun se tuli ajankohtaisesti, niin hyvin suuri kiistan aihe, koska kaikki ateistit hermostuivat ja ne ei olisi missään tapauksessa halunnut sallia, että maailmalla on alku, koska siitä seuraa erittäin ongelmallinen jatkoseuraamus, että jos maailmalla on alku, niin sillä maailmalla on myös loppu. Tämä oli niin paha juttu, että tätä vastaan taisteltiin niin kuin verissä päin tätä alkua vastaan, mutta nyt kaikki myöntää, paatuneimmatkin ateistit, sen, että maailmalla on alku ja se todistaa erittäin vahvasti siitä, että maailmalla on alkuunpanija, koska jos on alku, niin on alku, jos on alku, niin on loppu ja jos on alku, niin pitää olla alkuunpanija ja tämä todistaa erittäin väkevästi siitä, että joku on pannut tämän systeemin alkamaan. Eli kaikella, minkä olemassaololla on alku, on tietysti aiheuttaja. Tämä on niin sanottu itsestäänselvyys. Kaikella, mikä on saanut alkunsa, on joku alkusyy, totta kai. Näistä dioista vielä sanon sen verran tässä, että tuossa käytiin joitakin dioja aika nopeasti läpi, muun muassa tätä gnostilaisuuden ja teistisen evoluution suhdetta, niin nämä tekstit kyllä löytyy tuolta kirjasta, onko Jumala olemassa, että ei paniikkia, että sieltä voi palata niihin asioihin. Ateisti väittää, että Jumalaa ei tarvita, koska virtuaalihiukkaset, eli aine, saa alkunsa ikään kuin tyhjästä, mutta ei ole mitään tämmöistä tyhjää, eli tyhjöitä hallitsevat kuitenkin fysiikan lait. Ja joku on sääntänyt ne kvanttimekaniikan lait, jotka tuottavat ikään kuin nämä virtuaalihiukkaset. Eli mitään ei tule tyhjästä ilman kvanttimekaniikkaa ja olemattomuudella ei olisi mitään ominaisuuksia. Eli kyllä tässä niin kuin, aina kun mitä pidemmälle alkuun mennään, niin sen selvemmäksi se käy, että siellä alussa on ollut joku, joka on ollut alkuunpanija. No ateistin uskontunnustushan on, että maailmankaikkeus tuli ei mistään, ei minkään kautta, ei mitään varten. Ateistinhan on pakko muotoilla tämmöinen uskontunnustus. Mutta maailmankaikkeus ei kuitenkaan voi luoda itse itseään, vaan joku on sen luonut ja pistänyt alkuun. Tämmöinen aiheuttaja on aina, se on välttämättä aina luomistyönsä ulkopuolella. Ateistin tällainen mielikysymys on, että no, kuka sitten se Jumalan loi? Ja tämä kysymys on mieletön, koska Jumalaa ei kukaan ole luonut. Jumala on ajan ulkopuolella, Jumala on iankaikkinen. Ei iankaikkista olentoa tarvitse luoda, se on iankaikkinen. Hän on iankaikkinen. Eli maailmankaikkeus sisältää ajan, energian ja aineen. Niinpä sen aiheuttajan on oltava älykäs olento ajan ja paikan tuolla puolella. Ensimmäisen aiheuttajan, siis Jumalan, jota ei ole aiheutettu, vaan joka on ollut iankaikkisesti, on oltava avaruuden ja ajan tuolla puolen, koska hän on luonut avaruuden ja ajan. Aiheuttajan on oltava persoonallinen olento, koska kyseessä on suunniteltu luomisteko, ei siis mikään panteistinen, mystinen voima, vaan persoona. Jumala on persoona. Ja Jumala on samalla ajaton ennen maailmankaikkeutta ja luomansa maailmankaikkeuden ulkopuolella ja samalla ajassa aiheuttamansa maailmankaikkeuden kanssa. Persoonallinen luoja on ilman alkua, aiheuttamaton, iankaikkinen, avaruudeton, muuttumaton, ajatteleva, kaikkivaltias, kaikki tietävä. Raamattuhan sanoi, että Jumala on henki. Maailmankaikkeuden aiheuttajan on siis oltava ihmisjärjen ylittävä olento. Nämä kaikki tekstit löytyy sieltä kirjasta, että jos ei ehdi pistää ylös, niin siellä ne on kaikki.
Niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne, sanoo Jumala. Meidän on turha tässä nyt lähteä sitten hirveästi viisastelemaan ja puhumaan Jumalaa vastaan, koska hänen ajatuksensa on niin paljon korkeampia kuin taivas on maata. No miksi kukaan ei ole voinut luoda Jumalaa? Tällaisen luojan pitäisi olla Jumalaa suurempi, eli Jumalalla ei voi olla aiheuttajaa. Eli kertaus, kaikella minkä olemassaololla on alku, on aiheuttaja, mutta sellainen mikä on ikuista, ei tarvitse aiheuttajaa, koska sen olemassaolo ei ole koskaan saanut alkuaan. Big Bang, tässä olisi ateistien alku. Mä en itse usko tähän Big Bangiin, koska Big Bangin hienosäätö edellyttäisi, niin kuin me todettiin, sellaista todennäköisyyttä, joka on 10^10^123, eli luku on niin suuri, että maailmankaikkeudessa ei ole tarpeeksi mustetta, jotta sitä edes voisi kirjoittaa auki sitä lukua. Mutta oli niin tai näin, tiede tällä hetkellä myöntää, että alku on olemassa ja he kutsuvat sitä alkuräjähdykseksi eli Big Bangiksi ja aika alkoi tikittää myös näiden evolutionistien olettamassa alkuräjähdyksessä. Tässä oli tuo hieno säätö, sehän me käytiin läpi. Eli toisin sanoen alkuräjähdys on yhtä kuin ihme. Big Bang on ihme, koska sen todennäköisyys on niin huima, että sitä ei pysty edes kirjoittamaan paperille. Niin kyllähän tämä on niinku selkeä ihme, mutta tätä ei vaan haluta nähdä, että heidänkin alkupaukkunsa on itse asiassa ihme. Meillä on paljon kysymyksiä, vähän vastauksia. Niin kuin täällä on nyt monta kertaa toistettu, niin jokainen vastaus, mitä saadaan vaikeaan kysymykseen, synnyttää 10 uutta vielä vaikeampaa kysymystä, joita ei edes osattu kysyä, kun ei tiedetty kysyä niitä. Me emme noin lyhyesti sanottuna loppujen lopuksi tiedä oikeastaan mistään mitään, vaikka olemme olevinamme, että tiedämme jotakin. Eli emme tiedä, miksi ainetta on olemassa, mitä energiaa oikeastaan on, ei hajuakaan. Mitä on pimeä aine, pimeä energia, mikä tämä jumalhiukkanen on, miksi materiaa jäi jäljelle, koska antimateriaan pitäisi hävittää se. Ne on kaikki isoja, ei ole mitään pikkujuttuja, vaan isoja kysymyksiä, joista emme tiedä mitään. Täytyy olla aika nöyrä tämän Jumalan luomistyön edessä. Noin, hyppään tuon yli. Eli meidän on tänä päivänä osattava kysyä aivan uusia kysymyksiä ja vaadittava uskottavia selityksiä näihin asioihin. Esimerkiksi sä voit ihan hyvin kysyä joltakin ateistilta, että mistä energia tuli, miksi ja miten suvullinen lisääntyminen kehittyi, mistä DNA sai tietojen käsittelyjärjestelmänsä. Nämä on perusteltuja hyviä kysymyksiä ja on hauska kuulla, mitä näihin vastataan, koska kukaan ei tiedä näistä yhtään mitään. Mutta me emme voi tyytyä enää näihin tarinoihin, satuihin, akateemisiin luomiskertomuksiin, erilaisiin tarinoihin, vaan me vaadimme täsmällisiä vastauksia menemällä yksityiskohtiin. Että muistutan vielä, että evoluutio on sellaista suurien taulujen maalailuja isolla pensselillä, mutta sitten kun mennään katsoa jotain yksityiskohtaa, niin se kaatuu. Alku merkitsee siis samalla myös, että luomakunnalla on loppu. Tämä on tärkeä asia myös muistaa, että jos jollakin on alku, niin siitä seuraa välittömästi se, että sillä on myös loppu. Raamattuhan tuntee alun ja lopun. Alussa Jumala loi ja sitten maailman ajan loppuun saakka. Raamattu mainitsee myös, että loppu tulee. Ei ole enää oleva aikaa, sanotaan ilmestyskirjassa. No, tämä kysymys, joka saa ateistin raivostumaan, on miksi maailmankaikkeus on olemassa. He hyppivät tasajalkaa raivosta ja sanovat, että tämä on kysymys, jota ei saa kysyä ja tämä kysymys ei ansaitse vastausta. Tämä on niin Dawkinsin tyypillinen reaktio tähän kysymykseen, mutta meillähän on tähänkin vastaus.
Darwinistit eivät pidä tätä kysymystä siis oikeutettuna. Se on niin sanottujen kiellettyjen kysymysten joukossa. He saattavat sanoa, juu, kvanttimekaniikka on luonut maailman, mutta samalla he myöntävät, että he eivät tiedä, mistä kvanttimekaniikan lait tulivat. Tai eräs ateisti sanoi, että vetyatomi on luonut maailman, että johonkin on hurskaasti kirjoitettu, että alussa Jumala loi taivaan ja maan, mutta minä sanon, että alussa vetyatomi loi taivaan ja maan. He siteraavat Raamattua, mutta panevat Jumalan tilalle vetyatomin, mutta tämähän on hassutusta. Tai sitten joku ateisti sanoi, että meillä oli hyvä tuuri, kävi säkä, oli hyvä mäihä, meillä oli onnea, että jotakin tuli. Tämmöisiäkin lausuntoja tulee, että oli hyvä onni, että materiaa jäi jäljelle, että antimateria ei muuttanut sitä kaikkea energiaksi. Ateisti sanoo, maailmankaikkeus on kaikki, mitä on olemassa, joten jos maailmankaikkeutta ei olisi, ei olisi mitään. Mutta tämähän on kehäpäätelmä. Vastaväite olettaa, että ateismi on totta. Jos maailmankaikkeuden olemassaololle on selitys, ateismi ei ole totta. Maailmankaikkeuden alkuperän selitys on jokin sitä edeltävä asiantila. Tämä asiantila on Jumala, ei olemattomuus. Uskon kautta me ymmärrämme, että maailma on rakennettu Jumalan sanalla niin, että se, mikä nähdään, ei ole syntynyt näkyväisestä, sanotaan hebrealaiskirja 11.3. Emme katso näkyväisiä, vaan näkymättömiä, sillä näkyväiset ovat ajallisia, mutta näkymättömät iankaikkisia. Raamattu avaa näitä asioita, 2 Korintolaiskirja 4.18. On hyvä muistaa, että luomisesta ja näistä asioista puhutaan Raamatussa yli 300 kertaa. Se ei ole vain se luomiskertomus, vaan se tulee jatkuvasti sieltä esiin, se luomisen keskeinen merkitys kaikessa kristinuskoon liittyvässä. Mä olin joskus haaveillut, että jos olisi aikaa, niin mä kirjoittaisin sellaisen kirjan, että mä ottaisin kaikki Raamatun kohdat, jotka täydentää tätä luomiskertomusta ja vahvistaa ja viittaa siihen, ja laittaisin ne yhteen pötköön, niin siitä tulisi aika mielenkiintoinen dokumentti. Nykyisenä Google-aikakautenahan se olisi kohtuullisen mahdollista, koska sä voit sieltä laittaa jonkun Raamatun sana ja sieltä tulee sitten heti kaikki kohdat, missä Raamatus on näin. Et se on hyvin kätevä se, kun Googlesta katsoo sanan Raamattu ja siihen panee jonkun hakusana, niin saat heti kaiken, mikä ennen vaati suurta työtä. Että internettiä voi käyttää hyvään ja pahaan, niin kuin kaikkea voi käyttää hyvään ja pahaan. Jumala loi maailmankaikkeuden ihmistä varten. Kysytään, miksi maailmankaikkeus on olemassa? Tässä on vastaus. Jumala loi maailmankaikkeuden ihmistä varten. Ajattele, että Jumala tunsi sinut ja antoi sulle jopa nimen ennen kuin sua oli punottu koko äidin kohdussa edes. Näin Raamattu sanoo. Ilmestyskirjassa sanotaan, että sinulle annetaan uusi nimi, jota kukaan ei tiedä. Se Raamattu on yllättävän mahtava tämmöinen aarre, että sen takia sieltä voi ammentaa loputtomiin tämmöisiä huimia näköaloja. Mä rakastan lukea Raamattua. Mä otan joka päivä tuon päivän tunnussana ja se on muuten hyvä. Siitä lukee ne jakeet. Siihen menee, ei mene niin hirveän paljon aikaa, mutta siitä sä niin kuin eväät sille päivälle. Että aivan satumaisen hienoa aloittaa päivänsä rukouksella ja Raamatun lukemisella. Tämä on itse asiassa raamatullista. Siis mikä, eli Jumala loi maailmankaikkeuden ihmistä varten. Sillä näin sanoo Herra, joka on luonut taivaan. Hän on Jumala, joka on valmistanut maan ja tehnyt sen. Hän on sen vahvistanut, ei hän sitä autioksi luonut, asuttavaksi hän sen valmisti. Asuttavaksi se on valmistettu. Yritetään ajatella hetki Jumalan ajatuksia, eli ajatellaan niin kuin nyt isoja asioita. Nyt jos sä paat silmät kiinni ja säästät hirveästi energiaa ja sit sä mietit, että meillä on lupa ajatella Jumalan ajatuksia, koska me ollaan Jumalan kuvia. Jumala on antanut meille mahdollisuuden ajatella hänen ajatuksiaan ja Jumala haluaa, että me tutkitaan näitä. Niin ajattele mikä homma, että se pitää luoda maailma, missä
on soluja, jotka voivat toimia ja soluja, jotka voi nähdä, kuulla, ajatella ja niin poispäin. Ja sitten vielä maailmankaikkeus, jota ihmiset voivat tutkia. Jumala haluaa, että me tutkitaan hänen maailmankaikkeuttaan, ei sen takia, että sitä tutkimalla me voitaisiin sulkea hänen olemassaolonsa pois, vaan sen takia, että me voitaisiin ylistää Jumalaa hänen nerokkuudestaan. Eli Jumala on luonut soluja, jotka voivat nähdä, kuulla, haistaa, maistaa, tuntea kipua, kosketusta, kylmää, kuumaa, nivelten asennon ja niin edelleen. Lisäksi solukoneen, joka voi muistaa, maalata, säveltää, kirjoittaa, soittaa, voimistella, suunnitella, rakentaa viestiä ja niin poispäin. Ajattelkaa, mitä mahdollisuuksia meille on Jumalan kuvina annettu. Eläimet eivät maalaa eikä sävellä eikä kirjoita romaaneja. Tämä on kaikki hyvin, hyvin voimakkaasti Jumalan olemassaoloa tukeva asia. Raamatussa sanotaan, että Jeesuksen piti tulla kaikessa veljiensä, eli meidän ihmisten kaltaiseksi, jotta hän voisi meitä auttaa. Sen takia meillä on ominaisuuksia. Jumalahan totta kai, tiesikö Jumala, että ihminen lankee ja hänen täytyy lähettää poikansa tänne hoitaa asia kuntoon? Kyllä varmaan tiesi. Niin silloin piti kaikki nämä herkut antaa meille, koska Jeesus sai ne samat herkut, eli näön, kuulon, kahdella jalalla kävely, niin me olemme Jumalan kuvia, eläviä sieluja, että se on sääli vaan, kun lapsille sanotaan kaikkialla kouluissa, että te olette vain päivitettyjä simpansseja, ja sitten ihmetellään, kun ne käyttäytyy koulussa kuin päivitetyt simpanssit. Kuulo, mikä ihmeellinen asia, että kuulee. Sen huomaa viimeistään siinä vaiheessa, kun kuulo heikkenee näin vanhemmiten, mutta se on jännästi suunniteltu, että sieltä tulee ääniaallot tuolta ilmassa, noin, tulee tänne tärykalvolle, joka värisee, sitten kuuloluut siirtää sen tuommoiseen pieneen ikkunaan ja siinä se menee veteen se värinä ja menee tuonne simpukkaan, missä on 50 000 värekarvasolua, jotka sitten tulkitsee sen äänimaiseman, mikä meillä on. Ja tässä siis ilmasta värinä siirretään veteen, niin tässä on just oikea muuntokerroin, ja sitten näiden koko on tommonen ja ton koko tommonen, niin että se toimii, niin ne on täsmälleen niin kuin oikein suuruset. Ja sitten tässä on tuollaisia lihaksia, että jos te kuulette kovan räjähdyksen, niin salaman nopeasti millisekunnissa ne lihakset jännittyy, jotta teidän kuulo ei vaurioida. Et seuraava mälli tulee, niin se niin kuin vaimentaa sen kuulon, sen turvajärjestelmä. Tämän herkkyys on miljardikertainen, että mehän voidaan tällä instrumentilla, niin me voidaan aistia tuossa, jos toivottavasti ei räjähdä, mutta jos tuossa ulkopuolella räjähtäisi dynamiittipötkö, niin me tiedettäisiin, että siellä oli räjähdys. Sitten jos joku rapisee vähän jotakin lehteä, niin me kuullaan se rapina. Että siinä on miljardikertainen ero siinä ärsykkeen voimakkuudessa. Ja tässä on instrumentti, joka pystyy niin kuin aistiin miljardikertaisen eron. Se on hiukkasen monimutkaisempi kuin auton nopeusmittari, joka aistii niin kuin 1 kilometristä 150 kilometriä. Mutta tässä on niin kuin miljardikertainen ero. Ajatelkaa, mikä nerokas laite. Sitten se menee sähkövirtana tämä tieto tuonne kuuloalueelle. Se on siis yksinkertaista yksitoikosta sähkövirtaa. Silmästä menee sähkövirtaa tuonne, silmästä tuleva sähkövirta nähdään värikuvana. Korvasta tuleva ihan samanlainen sähkövirta kuullaan vaikka sinfoniaorkesterin konserttina. Miten se sen tekee, niin ei kukaan tiedä, se vaan niin kuin tapahtuu. Tai sitten jos me syödään jotakin, niin me voidaan aistia 10 000 erilaista makua ja ei makureseptoreja kuin 4. Niillä jotenkin se homma hoituu, että me tiedetään, että oliko tämä nyt karjalanpaistia vai pizzaa vai mitä tämä oli. Miten tämä homma toimii? Ei sieltäkään mene kuin sähkövirtaa. Sieltä tuleva sähkövirta aistetaan karjalanpaistina ja korvasta tuleva sähkövirta vaikka musiikkina. Ja se musiikkikin puretaan sellaisissa pilareissa, niin kun te muistatte, että näkö purettiin sellaisissa pilareissa, missä oli miljoonia soluja, niin se kompit, melodiat, muut, niin siellä erikseen niin kuullaan. Ja sä pystyt niin kun
sinfoniaorkesteri, jos sun kaveri soittaa siellä jotain instrumenttia, niin sä voit yhtä aikaa kuunnella sitä koko orkesteria ja samalla fokusoida siihen kaveriin, että mitä se kaveri pärjää siinä kokonaisuudessa. Pystyt silleen niin kuin purkaan sen yksinkertaisen sähkövirran niin kuin tämmöiseksi äänimaisemaksi. Sulla oli joku kommentti. No, eikö kuuloluut ole pikkuvauvalla niin kuin jo ihan täyskokoisina, että se pystyy pikkuvauvakin kuulemaan? Joo, on. On, ja se on hyvin tärkeää, koska me tarvitaan just tätä ärsykettä, siis sekä näköärsykettä että kuuloärsykettä koko ajan, koska aivot on plastiset, siis muovautuvat. Ja jotta nämä järjestelmät kehittyy, niin sieltä pitää tulla tätä ärsykettä. Ei tietenkään sitä, että vanhemmat niin kuin tappelee ja heittää lautasia seinään, mutta tämmöistä niin kuin monet vauvaa odottavat äidit laulaa lapselle silloin, kun se on vielä äidin kohdussa. Ja tällä tavalla niin saa sieltä ehkä jotakin hyötyä, todennäköisesti saa. Joo, me nähdään yksi oktaavi, kuullaan 10. Nämä on kaikki viritetty nämä äänialot ja toi valo, mikä täällä on nyt käytössä, tuolta auringosta tulee just semmoista sopivaa tavaraa, että se käy niin kuin silmälle. Että me ei nähdä, jotkut linnut näkee ultraviolettia, polarisoitunutta valoa ja infrapunaa jotkut eläimet, mutta meille se ei ole tarkoituksenmukaista, mutta niille on. No niin, miten tämä on mahdollista? Eli kaikki viestintä on kuitenkin samanlaista sähkövirtaa, joka menee aivoihin ja tulee aivoista ulos. Hieno säätö. On havaittu, että maailmankaikkeus on hieno säädetty elämää varten niin monimutkaisella tavalla, että se ylittää ihmisen ymmärryksen ja ihmisen tekemien teknisten laitteiden hienosäädön mahdollisuudet. Esimerkiksi just tuollaista korvan simpukkaa, jossa on miljardikertainen ero niin kuin erottaa niitä eri tapahtumia, niin sen tekeminen on aika haasteellista. Ilman tätä maailmankaikkeuden hienosäätöä ei olisi ainetta, ei olisi kemiaa, ei olisi elinkelpoista planeettaa. Eli luonnon vakiot on hieno säädetty elämää silmällä pitäen hyvin, hyvin suurella tarkkuudella. Se kaikki todisteet viittaavat siihen, että elinkelvottomat maailmankaikkeudet ovat paitsi mahdollisia, myös paljon, paljon todennäköisimpiä kuin yksikään elämälle suotuisa maailmankaikkeus. Se, että meillä on tämmöinen maailma, missä on tämmöinen painovoima ja tämmöinen sähkö ja tämmöinen atomivoima, niin se on yksi mahdollisuus semmoisesta joukosta, kun senkin on joku laskenut muuten. Yksi mahdollisuus 10 potenssiin 500, se on suhtkot iso luku. Niin kävipä hyvä tuuri, että sattui juuri tämmöinen, että onko se sattuma vai suunnitelma, niin eiköhän tuo liene suunniteltu asia. Niin, ateisti vastaa, jos maailmankaikkeus ei olisi elämälle suotuisa, emme olisi täällä kyselemässä sitä, mutta tämähän on nolla vastaus, eihän tämä niin kuin ole muuta kuin viisastelua. Että tämä ei poista tarvetta selittää, miksi on olemassa elinkelpoinen kosmos, eli tämmöiset vastaukset on pelkkää viisastelua. Meidän täytyy oppia erottamaan tämmöiset nollatokasut, jotka saattaa olla hyvin kansaan meneviä ja hyvin hurmaavia, mutta tämän asian sisältö on nolla, pyöreä nolla. Tämmöinen vastaus ei ole minkään arvoinen. Eli ateistit sanoo, että on olemassa ääretön määrä sattumavaraisesti järjestäytyneitä maailmankaikkeuksia, joista omamme on yksi ja syntynyt sattumalta tällaisessa multiversumissa. He ohittaa tämän tälleen. Ja kaikista huimimmat ateistit menee siinä niin pitkälle, että ne sanoo, että on olemassa ääretön määrä maailmankaikkeuksia, missä Pekka on puhujapöntössä ja te istutte juuri siinä ja Mika hieroo leukaansa ja näitä tällaisia tapahtumia on olemassa ääretön määrä. Niin tämä menee tällaiseksi niin kuin aivan mielettömäksi niin kuin järkeilyksi. Sitä paitsi probleemi on siinä, että ääretöntä määrää tavaroita ei voi olla olemassa. Matematiikassa kyllä, mutta ei käytännössä. En mene siihen. Tästä puhun enemmän tuolla Onko Jumala olemassa -kirjassa. Hyppään tuon yli. Todellisuudessa tämmöinen monimaailma-olettamus epäsuorasti vahvistaa kosmoksen suunnittelun. Tutkijat eivät nimittäin omaksuisi näin liioiteltua näkemystä, elleivät he kokisi, että heidän on pakko, jotta he voivat välttää myöntämästä, että tämä on ilmeisen hieno säädetty. Ne tekee vaikka mitä, että ei tarvitsisi vaan uskoa Jumalaa. Jopa näin mielettömiä ajatuksia
helli ja sanoo, että nyt se ongelma on ratkaistu, että maailmankaikkeus on ääretön määrä ja mitä meillä kävi vaan säkä, että me ollaan nyt täällä. Mutta eihän tämmöinen niin kuin käy. Mennään vähän eteenpäin. Että no Einsteiniltahan kysyttiin näistä hienosäätöluonnonvakioista, niin joku kirjoitti Einsteinille, että kuulkaapas nyt herra professori, että mistä johtuu, että kaikki on hienosäädetty elämää varten, niin Einstein sanoi siihen, että Jumalalla ei mielestäni ollut muita vaihtoehtoja silloin, kun hän suvaitsi luoda maailman. Maailma on lisäksi ylivertaisen nerokkaan matematiikon luoma, että Jumala halusi niin kuin tämän lisäksi, että me ymmärretään tätä hommaa, niin Jumala loi niin kivan maailmankaikkeuden, että matikka toimii siinä, että voidaan niin kuin käyttää tätä matematiikkaa. Tämä ei ole mitenkään niin kuin itsestäänselvyys, vaan sekin on suunniteltu, että kaikkihan ne enimmäkseen koulussa inhos fysiikkaa ja matematiikkaa. Mä tykkäsin niistä kyllä, koska niissä oli tietynlainen logiikka, mutta ne oli mun mieliaineita, mutta jotkut inhos niitä. Mutta fysiikka on hallittavissa matematiikan keinoin, niin tätä ei niin kuin heti tule ajatelleeksi, eikä tästä keskustella tuolla K-kaupan kassajonossa juurikaan, mutta se on kuitenkin tosiasia, että fysiikka tottelee niin kuin matematiikkaa, ja ei tämä ole mitenkään itsestään selvä. Einstein huomasi tämän, että maailma on ylivertaisen nerokkaan matematiikon luoma. Toisin sanoen, luonnon lait on riittävän yksinkertaisia, jotta ne voi ymmärtää, ja on ällistyttävää, että löytämämme matematiikka soveltuu niiden kuvaamiseen. Tämä Eugene Wigner on Nobelin palkinnon saanut fyysikko, ja hän on sanonut näin, että matematiikan kielen soveltuvuus fysiikan lakien kuvaamiseen, huomatkaa, on ihmeellinen lahja, jota emme ymmärrä, emmekä ansaitse hän lisää. Mutta se, että tämä homma toimii, niin Jumala on selvästi tykännyt, että antanut meille aivot tutkia näitä. Sitten se on halunnut tehdä tämän homman niin kuin helpoksi, että matikka niin kuin toimii. Voidaan laskea niin kuin putoavan kappaleen kiihtyvyys tuosta yksinkertaisella matemaattisella yhtälöllä. Se ei ole ollenkaan niin selvää, että se menee noin kivasti. Tätä ei niin kuin heti tule ajatelleeksi, että tämäkin on niin kuin suunnittelusignaali, että matematiikka käy tähän hommaan. Tämä olisi muuten erittäin vaikea lähettää ihminen kuuhun, jos tämä ei olisi ratkaistavissa matemaattisesti. Ainakin saada se takaisin. Niin, ja vielä saada se takaisinkin, joo. Nythän Marsiin lähetetään porukkaa ja siinä luotaamaan menolippuja, ei menopaluulippuja. Ja sinne on 300 000 jo ilmoittautunut sinne Marsin matkalle, jotka haluaa päästä pois tältä planeetalta, mutta se kuvaa tätä ihmisen jonkinlaista vähän epärationaalisuutta. Eikä ne kyllä tiedä, mikä niitä odottaa. No ei ne tiedä niin, mikä Marsissa odottaa. Siellä odottaa varma kuolema. Niin. Mutta Einstein oli hyvin mukava mies ja hän sanoi, että tällaisia hienoja havaintoja, että käsittämättömin asia maailmankaikkeudessa on se, että se on käsitettävissä. Me voidaan Jumalan kuvina käsittää se, koska meillä on lupa ajatella Jumalan ajatuksia. Jumala on antanut se meille. Voidaan niin kuin käsittää, mitä Jumala on niin kuin tehnyt. Ja Jumala haluaa, että me tutkitaan tätä. Koska Jumala haluaa, että me nähdään hänen nerokkuutensa kaikessa ja ylistetään häntä. Tämä planeetta on myös etuoikeutettu. Tässä on kaunis kuva. Tuossa on Saturnus, tämä on avaruussondista otettu. Siinä on Saturnus-renkaat, niin Saturnuksen niin kuin kuustan maa näyttäisi tuollaiselta pieneltä tähdeltä, tuossa on maapallo. Että se on sijoitettu sinne just presiis oikeaan paikkaan tämä meidän planeetta. Ja tämä Saturnus ja Jupiter on niin kuin sellainen sateenvarjo, jonka Jumala on laittanut sinne, koska muuten tähän Ryttylän pihallekin tuli silloin tällöin isoja asteroideja ja tämä on aika epämyllyttävää. Se on paljon remonttimiehillä hommia, niin nämä sateenvarjot estää nimittäin ne asteroidia ja komettoja, ja ne pyyhkii niitä pois sieltä, ettei ne rytise tänne alas koko aika. Tuossahan vähän aikaa sitten tuonne naapurimaahan Venäjälle putosi sellainen asteroidi, että se oli aika kova mälli. Mutta tämäkin on niinku laitettu aika tarkkaan, tämä
etuoikeutettu planeettamme tänne. Eli tämä kaunis sininen kotimme niin on erittäin etuoikeutettu paikka maailmankaikkeudessa. Lisäviitteitä tästä aiheesta löytyy tämmöisistä kirjoista kuin Rare Earth ja Privileged Planet. Näiden maallistuneiden tutkijoiden mukaan on ainakin 20 välttämätöntä asiaa, jota elämän olemassaolo maapallolla edellyttää. Eli se ei ole ihan itsestäänselvää, että täällä pystyy olemaan, tarvii happea ja muutakin herkkuja. Eli seuraavien asioiden tulee olla tarkasti säädetyissä rajoissa, jotta täällä voi elää, niin tämän planeetan ominaisuudet, tarvitaan tuommoinen kuu, kun tuossa on, aurinkokunnan muut planeetat, jotka suojaa meitä, auringon pitää olla sopivan kokoinen ja jopa tämä kotigalaksi linnunrata, niin meidän täytyy olla sielläkin oikeassa paikassa, koska sielläkään ei voi olla ihan missä tahansa. Nämä kaikki seikat täytyy täyttyä, jotta minkäänlaista elämää voisi olla olemassa kyseisellä planeetalla. Auringon paikka galaksissa on tärkeä, auringon koko. Se, että aurinko laittaa just sopivaa säteilyä, niin että voi esimerkiksi kasvit harrastaa yhteyttämistä, eli fotosynteesiä. Se on jännä, että kuu menee auringon pimennyksen aikana just peittää tuon aurinkon presiis tarkalleen, niin jotkut sanoo, että se on sattumaa. Joku voisi sanoa, että kyllä tämä on niin kuin homma harkittu, koska tällä tavalla me on päästy selville, mitä aurinko sisältää. On päästy aurinkospektriin tutkimaan. Niin sen verran kommentoin, että aurinkohan kutistuu koko ajan. Niin no. Itse asiassa vasta nykyaikana se peittyy täysin. Joo, sehän vaihtelee, näin on totta. Tuossa maan painovoiman suuruus on tärkeä, että ilmakehä pysyy tässä eikä lähde kävelemään. Maan etäisyys auringosta on tärkeä. Maa on vähän kallillaan. Ilmasta akselikallistumaa täällä jos vuoden aikoja. Maan pyörähdysaika on sopiva. Maalla tarvitaan magneettikenttä ja otsonikerros. Tämän takia sinne Marsiin ei kannata mennä, koska siellä ei ole otsonikerrosta, että siellä kuolee. Tuo otsonikerrosto tuolla, joka on hapen muodostama, niin muodostaa semmoisen, joka suojelee meitä tappavalta ultraviolettisäteilyltä muun muassa. Maan heijastuskyky on oikea, maan hiilidioksidin määrä on oikea, maan vesihöyryn määrä on oikea, maan salamointikin on oikea. Ja kun olisi sanonut, mihin noita salamoita tarvitaan, niin ilman salamoita täällä ei olisi elämää, koska salamat lyö tuolla, ne muuttaa tuota ilman typpeä semmoiseen muotoon, että juurinystybakteerit voi muokata sen typen silleen, että kasvit voi taas käyttää sitä. Ja salamoitakin on just sopiva määrä, koska jos salamointi olisi enemmän, niin täällä olisi hirveästi tulipaloja, jos salamointi olisi vähemmän, niin täällä ei olisi kasveja. Et kaikki on niinku viritetty tosi isolla tarkkuudella. Hapen määrä on oikea, otsonin määrä, biokierrätys, maanjäristyksiä tarvitaan. Ilman maanjäristyksiä, tuliperäistä toimintaa ja mannerlaattojen liikettä täällä ei olisi elämää, koska jos sitä ei tapahtuisi, niin täällä olisi pikkasen kylmempi kuin tänään, eli kaikkialla olisi miinus 50, jos ei olisi tuliperäistä toimintaa tuolla. Kaikki tarvitaan. Toi biokierrätys on jännä juttu, koska nythän havaittiin tässä joku vuosi sitten, että tuolla Tyynellä valtamerellä kiertää semmoinen muovipussien muodostava massa, joka on 3 kertaa Suomen kokoinen niin kuin muovipussilautta pyörii tuolla Tyynellä merellä. Ja se aiheuttaa niin kuin suuren ekokatastrofin, koska se on vieras aine ihmisen töppäyksiin, että sille ei ole nyt kummesti koitetaan geeniteknologialla muokata bakteereja, jotka söisi ne muovipussit, ja ehkä siinä onnistutaankin. Mutta se osoittaa, että Jumalan luomassa systeemissä kaikilla on kierrätys. Kaikki aineet, mitä täällä syntyy, Jumala on tehnyt ne kierrätysjärjestelmä. Ja ilman tätä kierrätysjärjestelmää me hukuttaisiin jätteisiin. Et sekin on erokasta suunnittelua, että kaikki tarvitaan yhtä aikaa, eikä ne niinku kehity pikkuhiljaa miljardien vuosien kuluessa. Mannerlaatat. Kuu on tärkeä. Ilman kuuta ei olisi elämää, koska vuorovedet on tärkeitä. Vakiinnuttaa maan akselikallistuman ja niin poispäin. Kaunis kuva kuusta. Tuossa on kuusta otettu kuva, missä maapallo näkyy. Tai kuuta kiertävästä sondista tarkemmin sanoen.
Jupiter, Saturnus, nämä isot planeetat vähentää asteroidien törmäyksiä ja vakauttaa kiertoratoja. Siinä on Jupiter. Ilmanpaine on hyvä, ilmakehä on onneksi läpinäkyvä, sekin on kiva juttu. Maassa on sopivasti vettä, sitä tarvitaan just sen verran, kun sitä on. Eli tuossa on otettu satelliittikuva Tyynenmeren kohdalta, niin tämä on oikeastaan vesipallo. Ja tuossa, jos lapioitaisiin nykyiset mantereet tuonne merenpohjaan, niin koko planeettaa peittäisi tuommoinen lähes 3 kilometrin vahvuinen vesimassa. Että tämä on vesipallo. Että joku sitten kysyisi, että missä ne vedenpaisumuksen vedet on, niin tuossahan ne on. Kyllä vettä niin riittää. No problem. Kysymys on, että miksi täällä on yleensä kuivaa maata jäljellä, kun vettä noin paljon. Että kyllä vedenpaisumus on ollut ja siitä on todisteita tässä. Tässä on toinen nätti kuva maapallosta. No galakseja ja tähtiä on paljon. Miksei siis elämälle sopivia planeettoja voisi olla miljoonittain? Äskettäin on arvioinut, että tässä kotilinnunradassa on arvioitu olevan jopa 30 miljardia planeettaa. Sitten kun sä huomioit, että tuommoisia linnunradan kaltaisia galakseja on 100-200 miljardia, niin siitähän tulee iso määrä planeettoja. Mutta. Tämä on kuitenkin aivan liian pieni määrä mahdollisia aurinkokuntia, jotta toinen maan kaltainen planeetta olisi todennäköinen. Tämäkin voidaan todennäköisyyslaskelmalla osoittaa, että me olemme tosi ainutlaatuisella planeetalla, koska todennäköisyys sille, että samanlainen olisi, missä voi olla elämää, niin on suurin piirtein nolla. Siellä ollaan tämän tyyppisessä galaksissa. Aurinkokunta on niin kuin tuolla. Se ei ole liian lähellä keskustaa. Täällä säteilytappaus. Tuolla kauempana ei olisi riittävästi vahvoja raskaita alkuaineita. Tuossa on maapallo, niin nämä sateenvarjot suoraan suojaa asteroidien törmäyksellä. Tämähän ei ole mittakaavassa, vaan on pantu vaan tuohon. Ja etäisyys on sopiva. Että kaikki on viimeisen päälle hienosäädetty äärimmäisellä tarkkuudella, jotta täällä voisi elää. Ja ne on niin tarkasti säädetty, että ne ei salli minkäänlaisia poikkeamia. No sitten tämä, että soluja ei synny itsestään, niin tämä on sellainen, mistä niinku ateistit ei tykkää, kun jos me sanotaan, että soluja ei synny itsestään, niin ne sanoo, että tämä ei kuulu evoluutioon, koska evoluutio alkaa solusta ja me emme halua tästä keskustella ollenkaan. Ja miksi he eivät halua tästä keskustella ollenkaan, koska kukaan ei tiedä, mistä ensimmäinen solu syntyi. Se tiedetään niin kuin varmasti, että soluja ei synny itsestään. Se johtuu ihan siitä, että fysiikka ja kemia on semmoista, että ne ei salli solun syntymistä itsestään, että solu tarvii rakentajan. Eli olisiko luonnonvoimat, sattumanvaraiset mutaatiot ja luonnonvalinta rakentaneet kaikki eliöt alkuliemestä täysin ilman suunnittelevaa älyä? Ei. Ei ja ei. 50 vuotta tutkittu kuumeisesti, tutkimustulos on, että solun syntyminen itsestään ei ole mahdollista. Jos väitetään, että niitä olisi syntynyt itsestään, niin silloin pitää hylätä kaikki, mitä tiedetään fysiikasta ja kemiasta. Mä olen opiskellut yliopistossa biokemiaa ja jopa tenttinytkin sen. Ja tämä oli se syy, mä olen entinen ateisti, että miksi mä tulin uskoon, koska mä olin biokemian kurssilla, oli mun paras kaveri Charles Beloff, messiaaninen juutalainen, jonka kanssa me keskusteltiin näistä. Mä olin siinä vaiheessa ihan täys ateisti ja meistä tuli hyvät kaverit, me opiskeltiin yhdessä ja telttailtiin Etelä-Ranskan kauniissa vuoristossa ja nautittiin luonnosta ja keskusteltiin biokemiasta. Charles opetti mulle biokemiaa ja ilman Charlesia ei musta mitään lääkäri olisi tullut, kun se opetti mulle tämän biokemiaa. Ja Charles, messiaaninen juutalainen, niin mä koitin sitten Charlesia käännyttää totta kai ateistiksi, niin voitte arvata kuinka siinä kävi. Charles puhui mulle Jeesuksesta. Siitä lähti prosessi ja Charles sanoi mulle, että Pekka, nyt kun me luetaan tätä biokemiaa, nyt sä ymmärrät, että sua on vedetty nenästä, ei alkuliemestä mitään soluja synny.
Ja ei todellakaan synny. Se ei ole mahdollista. Se on täysin mahdoton juttu. Silti sanotaan lukion biologian kirjassa, että alkuelimestä syntyy soluja. Se on vale. Se on epätieteellinen vale. Se ei ole mahdollista. Se on pelkkää sadunkerrontaa ja toiveajattelua. Solu on äärimmäisen monimutkainen asia. Et mulla on oikeastaan silleen niin kuin kiva, että messiaanisen juutalaisen julistuksen kautta mä tulin uskoon. Tämä on niin kuin aika sellainen rakas asia mulle. Mulle kyllä juutalaisiahan on maailman väestöstä 0,2%. Mutta miten monta prosenttia Nobel-palkinnoista on juutalaisilla? 22% tarkalleen. Mutta juutalaisia on siis 0,2%, mutta Nobel-palkinnoista he on saanut 22%, niin nähdään, että tämä porukka on todella Jumalan valittu kansa. Että kyllä niin kuin älyä on. Mutta se oli sivuhuomautus tässä. Niin, ateistien maailmahan on täysin älyvapaa, koska minkälaista älyä ei sallita. Tästä ne ei tietenkään tykkää, mutta se on heidänkin mukaansa älyvapaa, koska ateistit ei salli minkäänlaista älykästä suunnittelijaa, niinpä heidän maailmansa on täysin älyvapaa, kuten akateeminen eliitti väittää. Minä muutan heidän tietonsa typeryydeksi, sanoo Raamattu. No kun me rakennetaan talo, niin me tarvitaan rakennusohjeet, sitten lautoja, sementtiä, vettä, sitten työkalut ja tekijät, eiks vaan. Kun rakennetaan ihminen, niin sama homma. Tarvitaan rakennusohjeet, erilaisia atomeja, molekyylejä, ainetta, vettä, sitten työkalut ja tekijät. No nyt tässä on sellainen ongelma, että jokainen ymmärtää, että ei se talo itsestään synny siitä lauta- ja naulapinosta. Että kyllä siinä jonkinlaiset rakennuspiirustuksetkin tarvitaan. Oli ne sitten vaikka tupakka-askin kanteen tehty, niin joku suunnitelma nyt kumminkin. Ja sitten tarvitaan joku kirjoisemisen tekijä, joka sen tekee kasaan. Niin ihan sama ongelma on, että jos meillä on kasa molekyylejä, vettä, ainetta, niin ei ne itsestään tee rakennuspiirustuksia, eikä ne ainekasa niin rupee vasaroita ja sahoja ja vehkeitä tekemään, eikä kirvesmiehiä. Eli tässä on ihan sama logiikka, että ihmisen rakentaminen on tietysti paljon monimutkaisempaa kuin talon rakentaminen, mutta ei voida siis väittää, että pelkkä rakennustarvikekasa tekisi piirustukset ja sahat ja vasaret ja naulat ja pistäisi sen kasaan. Siis ei. Se pitää räjäyttää sillä lailla. Niin joo. Joo, tämä on aika hauska, koska alkuräjähdys, eli sehän olisi tietysti ollut maailmanhistorian suurin räjähdys, niin maailmanhistorian suurin räjähdyshän olisi aiheuttanut maailmanhistorian suurimman epäjärjestyksen, eikö vaan, mutta sieltähän tuli täysin järjestäytynyt universumi, niin mistä se järjestys sinne tuli? Niin. Mutta täällä tämä on niin kuin aika, niin kuin jokainen ymmärtää tämän, että ei laudat ja naulat niin kuin siinä vaikka kuinka kauan odottelisi ja auringonpaisteessa, että missä se talo nyt viipyy, niin ei sitä synny. Pitää olla rakennuspiirustukset ja työkalut ja tekijät, että ei tämä niinku vaikea juttu ole. Jokainen ymmärtää, että ei nämä niinku solut itsestään synny. Soluthan on erittäin monimutkaisia tuotantolaitoksia. Eli kehitysopin mukaan ihmistä rakennettaessa rakennustarvikkeet rakentaisivat sekä rakennusohjeet että työkalut ja tekijät ilman älyä. Niin tämähän on ihan pöhköväite. Anteeksi nyt sananvalinta, niin ehkä pitäisi muotoilla tämä jotenkin muuten, mutta ei tämä niin kuin toimi. Jokainen ymmärtää, että ei soluja synny itsestään. Mikä se solu on? Et jos mä otan Mikan tuosta nenänpäästä yhden solun ja suurennetaan se Mikan nenänpäässä oleva solu miljardikertaiseksi, niin että me voidaan kävellä siellä sisällä ja katsoa, että mitä siellä Mikan solun sisällä on, niin siellä on muun muassa miljardi työntekijää, tietojen käsittelypankit, tuotantolaitokset, jätteiden käsittelylaitokset, huoltoportit. Ja siellä on yhtä paljon porukkaa töissä ja erilaisia rakennelmia kuin Suur-Lontoon kaupungissa. Että
Sä pantais se tuonne leijumaan se sun nenänpäästä otettu solu, niin se olisi niin kuin suuri Lontoon kaupunki, kun leijuisi tuolla lasikuoressa, joka olisi täynnä huoltoportteja ja mentäisi sisään käveleen. Se olisi teknologiaosastoja, tietopankkeja, monistuskoneita. Ja sitten tämä solu voi tuottaa itsestään kopion 2 tunnissa. Se on sama kuin tämä Suur-Lontoon kaupunki tuottaisi automaattisesti itsestään kopion toisen Suur-Lontoon siihen rinnalle niin kuin 2 tunnissa. Niin se on se teknologia, mikä siellä jyllää. Niin ei tämmöiset niin kuin synny itsestään. Se on pikkasen monimutkaisempi kuin tämä talo, mitä me tässä yritettiin rakentaa. Niin sitten jos joku menee väittämään, että tämmöisiä syntyy itsestään jostakin alkuliemestä, niin se on hassuttelua. Se on täysin valehtelua ja on erittäin ikävä, että koulun biologian oppikirjoissa lukee, että alkuliemeen syntyy kalvo ympärille ja sisään molekyylejä, jotka oppi tekemään itsestään kopioita ja tällä tavalla niin kuin kehittyi solu, niin tämä on aivan pelkkää humpuukia. Se on sanottava suoraan ja selkokielellä, että soluja ei synny itsestään, se on mahdotonta, Jumala on tehnyt ne. Tämä ihmisen rakennusohjeet on DNA molekyylissä ja ihmisen rakennustyökalut, ne vasarat ja sahat, millä tehdään, niin ne on tämän DNA:n ohjeiden mukaan rakennettuja molekyylikoneita. Siellä on niin kuin tämmöisiä automaattisia robottilinjoja, että missä pannaan kasaan. Että se on niin kuin tehtäisi autoa, jossa on automaattisia hitsausrobotteja on 50 kappaletta ja pannaan vähän peltiä toiseen päähän ja toisesta päästä tulee ulos vaikka näitä Uudenkaupungin uusia Mersu A-malleja, niin se on erittäin monimutkainen juttu se auton kokoonpano, mutta vielä huiman paljon monimutkaisempi juttu on ne kokoonpanolinjat, mitä meissä jyllää koko ajan. Että ei tämmöisiä synny itsestään. Se on aika härski ja röyhkeä valhe sanoa, että tällaisia syntyisi niin kuin itsestään ilman minkäänlaista älyä ja ohjelmointia. Se ei onnistu. Ja sitä paitsi tätä DNAta, tätä tietopankkia, sitä ei voi syntyä ilman DNA-ohjelmaa. Että DNAta syntyy vain, jos on DNA-ohjelma, niin ei, tämä homma ei niin kuin toimi. Eli totta kai Jumala on tämän suunnitellut, se on selvä asia. DNAn kahdentuminen on hyvin monimutkainen tapahtuma. Eli 50 vuoden tutkimustulos. Soluja ei voi syntyä itsestään, jos uskomme fysiikan ja kemian lakeihin. Nämä luonnon 4 perusvuorovaikutusta, sähkövoima, painovoima, atomiytimen voimat, ne ei kerta kaikkiaan pysty suunnittelemaan ja rakentamaan itse kopioivaa tuotantolaitosta ja siihen sopivaa tietojen käsittelyjärjestelmää, mikä meillä soluissa on. Tämä ei ole niin kuin mahdollista. Ja jos väitetään muuta, niin silloin puhutaan kyllä valetta. Ja miksi näin on? Se johtuu monestakin syystä. Mä en tähän nyt mene tällä kertaa syvemmälle, mutta sanon vaan sen, että tämä on tavattoman paljon monimutkaisempaa kuin mitä tähän mennessä on sanottu. Nimittäin kaikki nämä molekyylit, ne on niin kuin leegopalikoita, mutta siellä on vasenkätisiä ja oikeakätisiä leegopalikoita. Onko näissä käsissä eroa? Et jos me työnnän verhon takaa jommankumman käsistäni näkyviin, niin pystyttekö te sanoa, että onko tuo oikea käsi vai vasen käsi? Kyllä. Ne on kumminkin samanlaisia, mutta silti erilaisia. Niin nämä molekyylit on peilikuvia toisistaan ja missä tahansa luonnollisessa tapahtumassa syntyy yhtä paljon oikeita ja vasemmankätisiä molekyylejä, mutta biologia ei voi käyttää kuin vasemmankätisiä valkuaisaineissa, niin ei ole mitään mekanismia, mikä poimisi, ne on toiset on myrkyllisiä, mikä poimisi sieltä ne väärät pois. Tämä moni asia, tässä mennään taas siihen yksityiskohtaan. Meidän valttimme on näissä yksityiskohdissa. Jos ateistit sanoo, että juu, kyllä alkuliemi synnyttää soluja, kysyt heti, miten se alkuliemi synnytti juuri sellaisia leegopalikoita, vasenkätisiä leegopalikoita, koska oikeakätiset on myrkyllisiä? Ei heillä ole tähän mitään vastausta. Totta kai heillä on teorioita ja tarinoita, mutta ne eivät ole hyväksyttäviä vastauksia. Hypätään tuosta yli, että luonnolliset ilmiöt eivät synnytä elämälle soveliasta alkulientä.
tuolta se DNA näyttää. Se on tosi monimutkainen juttu. Se on tuolla solun tumassa ja se on tämmöistä rihmaa ja se puretaan auki ja se on tuosta pienten lankarullien ympärille keritty, että tuossa yhdessä solussa on tuollaisia 30 miljoonaa lankarullaa, joiden ympärille tämä tietonauha on keritty. Että siellä on yhdessä solussa on 7000 kilometriä tätä lankaa ja 30 miljoonaa lankarullaa, mihin se on keritty tämä tietopankki. Ja sitten joku menee sanoa, että juu, että hämmennetään vaan nyt jo tämä lihalientä pari miljardia vuotta, niin tämmöinen on lopputulos, niin ei muuten onnistu. Onko se proteiini se lankarulla? On, se on proteiini, joo. Tästä ymmärretään suhtkoot vähän vielä, miten tämä edes toimii, mutta tästä rakenteesta tiedetään nyt jo jotakin. Tuossa on näitä lankarullia, että tuommoista 30 miljoonaa lankarullaa, ne avaa ja sulkee siinä, mitä tiedostoa kulloinkin luetaan riippuen siitä, että ootko kahvilla vai lenkillä vai nukutsa vai saunassa, niin erilaisia tiedostoja niin kuin avataan. The devil is in the details. Mennään vielä syvemmälle tonne, niin nähdään, mitä hirvittävän huimaa monimutkaisuutta siellä on. Että tässä on noita lankarullan valkuaisaineketjuja ja tässä on sitä DNAta siinä ympärillä. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Jos sä tonne teet yhden virheen, niin koko ihminen voi kuolla. Ja tuolla on 3500 miljoonaa koodikirjainta ja yksikin väärä koodikirja voi tappaa. Että tämä on hyvin, hyvin monimutkainen laite, jota me vain vähän ymmärretään, mutta tässäkin the devil is in the details, eli yksityiskohta, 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 niin mennään niin kuin avaamaan näitä, niin ei ateisteilla ole mitään vastausta siihen, että miten tämä järjestelmä niin kuin kehittyy. Se on todella huimaa tietojen käsittelyä. DNAta ei voi syntyä itsestään alkuliemessä. Solut on tietokoneohjattuja, itse kopioituvia tuotantolaitoksia. Hyviä animaatioita solusta voi katsoa internetistä tuollaisessa osoitteessa kuin exvivo.net. Niin ne on aika mykistäviä, ne, kuin mitä tiedetään näistä solun tapahtumista. Joo, se on exvivo.net. Nämä kaikki löytyy tuosta mun kirjasta, kyllä nämä tiedot. Joku sanoi aikanaan tuossa joitakin vuosi sitten eräs ateisti, että että miksi Jumala ei luonut pyörintämoottoreita tai pyörää, että se vähän niin kuin naureskeli Jumalalle, että me ajetaan tässä niin kuin pyörillä ja autossa on pyörät, että sehän on hyvä keksintö, että miksi Jumala ei tätä keksinyt, että sitten se lisäsi siihen, että jos löydettäisiin pyörä tai pyörintämoottori, niin se todistaisi vastaan sanomattomasti, että Jumala on olemassa. No, ei kovin monta vuotta kulunut, niin löytyi nämä pyörintämoottorit ihmisestä, että me toimitaan tuollaisella ATP-bensalla. Se bensa, millä me toimitaan, on ATP-tä ja tuollaiset pyörintämoottorit, tuollaiset erilaiset dynamot tekee sitä bensaa tuolla koko aika. Ne pyörittää siellä ja tekee meille polttoainetta, niin siinähän se on se pyörintämoottori. Nyt on löytynyt muuten hammasrataskin, niin se oli yksi hyönteinen, joka hyppäsi sellaisella vauhdilla, että ihmeteltiin, että mitä se tuon tekee, niin kun sanottiin, että luonnossa ei ole hammasrattaita, niin sieltähän löytyi hammasratas, mihin se lataa sen jännitteen, ja sitten rum, se menee niin kuin. Että kyllä mä näen, että Jumalalla on niin kuin hyvin suurta tämmöistä huumorin taju, että siinä on niin kuin funtsikassa nyt vähän, miten nämä pyörintämoottorit ja hammasrattaat on syntynyt, että kyllä minä osaan tämän homman. Tai solussa on tämmöisiä molekyylejä. Tämä on tällainen molekyyli, joka kävelee. Se on kivan näköinen siinä animaatiossa, se kävelee. Se kantaa tuollaista isoa kuormaa ja kävelee siellä. Se kulkee tämmöistä polkua pitkin ja kuskaa tuollaista tuotetta. Ja tähän tuotteeseen on laitettu postinumero, jotta se menee heti oikeaan paikkaan. Et solussa tämmöiset kävelevät postinkantajat kuljettaa minuutissa 10 000 tuotetta erehtymättä oikeaan postilaatikkoon, kun niissä on postinumerot. Niin Itellä haluaisi tutkia, että miten tämä homma niin kuin toimii. Mutta tämä on aika hauska, kun se tosiaan harppuu. Sillä on jalat tuossa ja kädet, millä se kannattaa, se molekyyli harppua. Ja jokainen askel kuluttaa yhden ATP-molekyylin tätä ATP-bensaa, kun se tarvii sitä, kun se kävelee. Että ei se ihan ilman energiaa kävele. Niin
kävelevä molekyyli kuljettaa tuotetta, joka on varustettu postinumerolla ja viedään heti oikeaan paikkaan, niin on se huimaa tämä teknologia, mitä siellä on. Tuossa on tulehduksen torjunta. Ajatelkaa, että 5 miljoonaa tai miljoonat virukset ja bakteerit, niin meidän elimistö pystyy tekemään niille niin kuin vasta-aineet, jotta me ei kuolla niihin tauteihin. Niin on se niin kuin järkyttävän nerokasta tämä teknologia, mitä meissä on. Noin, tässä oli tämä Lontoo-juttu, hypätään sen yli, se käsiteltiin jo. Bill Gates, joka on tämä kuuluisa Microsoftin mies, se on se firma, joka osti tuon Nokian tuossa. Ja se tietää kyllä kaiken tietokoneohjelmista. Niin se on sanonut näin, että nämä niin kuin huomaa nämä ateistit ja maallistuneet ihmiset, ne huomaa tämän jutun, että Bill Gates on sanonut, että DNA on kuin tietokoneohjelma, mutta paljon, paljon monimutkaisempi kuin mitä me pystymme tekemään. Eli nyt niin kuin, kun tällainen ääni on kellossa, niin enpä usko, että kovin kauaa enää tämä raaka tämmöinen materialismi, ateismi ja darwinismi säilyy hengissä, kun tulee tämä tietokonesukupolvi, joka huomaa, että täällähän on monimutkainen tietokoneohjelma. Ei meille enää voi sanoa, että tämä monimutkainen tietokoneohjelma kehittyy itsestään jostakin alkuliemestä, niin ei se mene enää jakeluun. Mä en halua olla mikään profeetta, mutta musta tuntuu siltä, että darwinismin aika on, päivät on luetut, kun tulee uusi sukupolvi. Eli solussa oleva tieto on ohjelmoitu tähän DNA-tietonauhaan. Se on selvä suunnittelusignaali, että kun me kirjoitetaan ja puhutaan, niin käytetään sovittuja kirjaimia ja äänteitä. Voidaan viestiä viittomalla, mitä tahansa. Tietokoneet käyttää nollaa ja ykköstä. Morsekoodi on piste ja viiva. Ja voidaan viestiä niin kuin jotkut inkat tai mikä heimo se nyt olikaan tuolla Väli-Amerikassa, joka viesti sille, että ne veti solmuja köyteen ja sitten juoksi ja vei sen köysinipun toiseen kaupunkiin ja sitten ne purki sen köyden ja niiden solmujen välimatkasta ne luki sen jutun, mikä oli nyt tämänpäiväinen lööppi. Että se on vaan DNA:ssa viestintään käytetään 4 molekyyliä, että kyseessä on ihan sopimuksenvarainen viestinnän järjestelmän valinta. Mutta miksi 4 molekyyliä, niin eikö se ole taloudellisempaa käyttää 2 niin kuin tietokoneet? Tässä on se ongelma, että mitä arvelette, että niin se onkin oikeastaan kysytty jo, että tiesikö Jumala, että ihminen lankeaa syntiin? Kyllä tiesi. No hän varautui siihenkin, että luodessaan tämän tietojärjestelmän, että hän tiesi, että kun syntilankemus tulee myös rappeutuminen. Rappeutuminen alkaa ja silloin tietojärjestelmässä pitää olla 4 molekyyliä, koska 2 molekyyliä ei kestä tätä rappeutumista, että se maailma olisi kuollut yhdessä sukupolvessa. Että sinne on pantu 4 molekyyliä, jotta se tietojärjestelmä niin kuin sietää virheitä. Tämä on hämmästyttävä havainto. Eli tämä luonnon biologian tietojärjestelmä on valittu sille, että se kestää tätä rappeutunutta maailmaa jonkin aikaa, ei ikuisesti. No onko maailmassa siis älyä? SETI-ohjelma etsii maailmasta älykästä signaalia tutkimalla taivasta teleskoopeilla, mutta älykäs viesti sitä pitää katsoa mikroskoopilla soluista, koska soluissa lukee Made in Heaven, valmistettu taivas. Siellä ihan oikeasti lukee Made in Heaven. Se on kirjoitettu joka paikkaan, mutta sitä ei haluta nähdä, vaan sitä etsitään tuolta kaukaa, eikä sitä sieltä löydy, mutta vaihdetaan tuota teleskooppia mikroskooppiin, niin johon löytyy älykkäs viesti. Mutta kun ei haluta nähdä, niin ei haluta nähdä. Tässä on tätä koodinauhaa. Tätä merkkien valinta on vasta ensimmäinen askel viestinnässä, että tiedon siirtohan tapahtuu äänellä, lukemisella, sähköisellä viestinnällä, kopioinnilla. Tieto pitää myös vastaanottaa, kuulo, näkö, tuntoaisti, aivot, vastaanotin, entsyymi, solu. Mutta sitten tieto pitäisi niinku vielä ymmärtääkin, että jos vastaanottaja ei ymmärrä kieltä tai tunne kirjoitusta, niin tieto ei saavuta tavoitetta. Sitten meissä on vielä käännösjärjestelmä, että jotkut puhuu pakkoruotsista, mutta meissä on tällainen pakkokääntämisjärjestelmä, että meillähän on
käännöskone, että meillä käännetään niin kuin kielestä toiseen, eli DNA-kielestä valkuaisainekieleen. Kaiken tämän lisäksi ihmisessä on tämmöinen kääntämisjärjestelmä, joka tapahtuu niin sanotussa ribosomissa. Mutta ei tästä tiedosta mitään hyötyä ole, ellei sitä tietoa tuotteista tai ellei tehdä jotain tuotteita. Eli on rakennus ja lisääntyminen. Tämä tieto niin kuin on jostain tullut tähän maailmaan, eikä se tällaiset tiedostot synny itsestään, vaan Jumala on nämä kaikki ohjelmoinut. Että ei tietokoneohjelmia synny itsestään, vaan ohjelmoima on tehnyt tämän kokonaisuuden. Perimässä käytetyn viestintäjärjestelmän alkuperä on tällä hetkellä biologian merkittävin ratkaisematon kysymys. Ei meille, mutta naturalisteille. Eli huomatkaa, merkittävin ratkaisematon kysymys, mistä tuli tämä kieli, mitä solut käyttää. Tämä järjestelmä ei perustu stereokemialliseen yhteensopimiseen aminohappojen ja niitä vastaavien DNA-emästen välillä. Eli toi suomeksi sanottuna tarkoittaa sitä, että tämä ei ole avainlukkojärjestelmä, joka väkisin muodostuu, vaan tämä on jotakin aivan muuta. Eli solun elämä edellyttää muun muassa ohjelmointikieltä, joka on huolellisesti valittu, jotain, joka on ohjelmoinut sen, kielen käännöstoimintoa ja sitten koneistoa, joka tarvitaan tulkintaan, oikolukuun, kopiointiin, tuotteiden valmistukseen, tuotteiden kuljetukseen ja niin edelleen. Et me puhutaan aika monimutkaisesta järjestelmästä, että ei tämmöisiä järjestelmiä siis todellakaan synny mistään alkuliemestä. Että kyllä tämä on niin väkevä todiste Jumalan ja suunnittelijan olemassaolosta, että mitä vielä halutaan, eikö tämä riitä? Ja sitten mennään vakavalla naamalla sanomaan, että näitä syntyy itsestään alkuliemestä, niin kyllä vähän ihmetyttää, eikä niin vähänkään ihmetyttää, että missä nyt oikein mennään. Ja sitten eräät sanoo, että ei Jumalan olemassaoloa voida todistaa. Mitä todisteita he oikein haluavat? Noin, nyt näköjään tämä tietokonekin hermostui tähän juttuun, koska niin kuin se joskus tekee, että se sanoo nyt tällä hetkellä sopimuksen irti, mutta ei me surra sitä, vaan me pidämme nyt pienen kysymystauon. Joo, tässä on tämmöinen kysymys, että Oswald Smithin kirjasta luin, että miten Darwinin hoitaja tapasi hänet lukemasta hebrealaiskirjettä. Ja Darwin sanoi omasta teoksestaan, että se oli hänen nuoruutensa kypsymättömiä ajatuksia. Ja tämän kirjan mukaan Darwin kuoli uskovana. Tämä on sellainen Lady Hope-tarina, joka perustuu tällaiseen toiveajatteluun, että se ei pidä paikkaansa, koska Darwinin ennen kuolemaansa käymästä kirjeenvaihdosta käy ilmi, että hän oli niin kuin täysin torjunut ajatuksen Raamatun Jumalasta. Ja siinä kirjassa on se ongelma, että Darwin kuoli muistaakseni keväällä, ja sitten tämä kirja kuvaa, miten kauniina syysiltana tämä Darwinin kääntymys tapahtui, tai sitten se oli toisinpäin, kevät tai syksy, mutta kuitenkin niin se on epäeksakti niin kuin historiallisiin tapahtumiin nähden, että valitettavasti on todettava, että siihen materiaaliin perustuen, mitä minulla on ollut käytettävissä, niin tämä kaunis kirja Darwinin kääntymisestä kristityksi niin ei ole totta. Ikävä kyllä. Mutta mä arvostan Darwinia sen takia, että voin se olla, että Darwin niin kuin laitettiin tähän tehtävään, ja Darwin oli kumminkin aika nöyrä, ja niin kuin tässä käytiin läpi, niin Darwin kirjoitti kirjaansa perustelut, millä perusteella hänen teoriansa voitaisiin hylätä, ja Darwin sanoi, että hylätkää mun teoriaani, jos ette löydä välimuotoja. Hän kirjoitti sinne näin. No, välimuotoja ei ole löydetty, niin Darwin käski hylätä teoriansa. Darwin sanoi, että hänen teoriansa romahtaa, jos löydetään elin, joka ei voi kehittyä pikkuhiljaa toisesta elimestä. Darwin sanoi kaiken tämän. Darwinilla oli suuri mysteeri tämä biologian alkuräjähdys, mä näen tämän asian sillä lailla, että ei me tuomita ketään. Ei herrakaan tullut tänne tuomitsemaan.
Ei mekään haluta ketään tuomita kadotukseen. Että se on sitten Jumalan asia. Nimittäin tämä asia on oikeastaan aika syvällinen, koska nyt meillä on ihmisiä paljon tässä maailmassa, jotka eivät rakasta totuutta, vaan on mielistyneet vääryyteen, jotka rakastavat vääryyttä. Raamattu puhuu tämmöisistä henkilöistä, jotka eivät rakastaneet totuutta, eli Herraa, Jeesus on tie, totuus ja elämä. Raamattu puhuu henkilöistä, jotka ei rakastaneet totuutta, vaan ovat mielistyneet vääryyteen. Niin mitä Jumala tekee tässä tilanteessa? Se oli 2 Tessalonikalaiskirja, muistaakseni tämä kohta, niin miten Jumala tähän suhtautuu? Jumala lähettää väkevän eksytyksen, siis huomatkaa, Jumala lähettää väkevän eksytyksen niille, jotka eivät rakastaneet hänen poikaansa totuutta, vaan on mielistyneet vääryyteen. Ja tämä Jumalan, huomatkaa, Jumalan lähettämä väkevä eksytys on niin väkevä, että ne, joihin se iskee, niin nämä henkilöt, se on niin väkevä, että he uskovat valheen. Tämä on erittäin merkittävä kohta Raamatussa. Siis Jumala lähettää, jos ette mun poikaani totuutta usko, niin tuossa on teille tätä herkkua. Väkevä eksytys, joka on niin väkevä, että nämä ihmiset uskovat valheen. Siis sehän on uskomista valheeseen, jos sä uskot, että alkuliemi synnyttää soluja, mikä ei pidä paikkaansa. Silloin sä uskot valheen. Se on Jumalan lähettämä väkevä eksytys. Se on voimakas, koska ihan viksun tuntuiset, ja viksuja ovatkin varmaan tiedemiehet ja muut, niin uskovat edelleenkin ja kirjoittavat kirjoja, oppikirjoja, joissa lukee, että alkuliemi synnyttää soluja. Se on vale. Ja se on Jumalan lähettämä väkevä eksytys. Ja se väkevä sana Raamatussa, niin on sellainen kova sana kuin energeia. Energeia tarkoittaa niin kuin Jumalan voimaa, Jumalan lähettämää väkevää eksytystä. Että ei Jumala ole silleen niin kuin välinpitämätön, että jos sä et sitä tarjousta ota vastaan, että Jumala oli Kristuksessa ja meni ristin kuolemaan, niin kuin, jotta me voitaisiin pelastua, niin se on semmoinen tarjous, joka on niin kuin päätä huimaava. Ja jos et sä sitä ota vastaan, jos et sä rakasta tätä totuutta, niin siinä saat sitten väkevän eksytyksen ja näin käy. Niin Darwin voi olla tällainen henkilö, joka asetettiin siihen niin kuin koettelemaan niin kuin ihmisiä tällä lailla, että mä olisin aika varovainen tässä Darwinin uskoontuloasiassa. Darwinin vaimohan oli unitaari, jonkin sortin uskova, se on ilmeisesti pikkasen kristillisyydestä poikkeava uskonnon haara, mutta sen verran kuitenkin tiukka hellapoliisi Darwinilla oli, että kun Karl Marx, tämä messiaaninen juutalainen, jonka uskon siis liberaaliteologi tuhos, niin Marxhan sai idean Darwinin kirjasta, että Darwinin kirja Lajien synty antaa hänelle tieteelliset perusteet tähän tieteelliseen materialismiin. Niin Marx innostui niin paljon Darwinista, että meni Darwinin puheelle ja sanoi, että saisiko hän omistaa tämän pääomakirjansa Darwinille, niin Darwinin vaimo sanoi, että ei käy. Että oli siinä sen verran kotonakin näistä uskon asioista puhetta. Ja sen verran kommentoisin, että toivoisin, että tämä vaan tulisi esiin. Nythän lapsille ei anneta valinnanvaraa niin kuin nähdä sitä totuutta, vaan ne ei pysty valitsemaan sitä, koska niin pyrkytetään vaan tämä vala. Joo. Joo, mielestäni reilu peli olisi, että lapsille opetettaisiin kun nämä 2 vaihtoehtoa. Opetetaan darwinismi kaikkine satuineen ja juttuineen niin kuin opetussuunnitelman mukaan menee, mutta sitten opetetaan niin kuin sen kritiikki. Ja sitten lapsi saa valita, että ota tai jätä, saat valita. Ja tämähän kehittää niin kuin kriittistä ajattelua, että se olisi kaikin puolin suotavaa, että se, että tämmöistä asiaa opetetaan niin kuin ehdottomana totuutena, jota ei saa asettaa kyseenalaiseksi, niin se on huolestuttavaa. Tässä oli sitten vielä kysymys tämmöinen, että jos ihminen oli älykkäimmällään noin 5000 vuotta sitten, oliko hän myös fyysisesti vahvimmillaan? Se on jännä, että tässä niin kuin viimeisinä aikoina, niin mä kutsusin näitä viimeisiä aikoja ja samoin monet muut, että me eletään nyt niin kuin totuuden aikaa.
että totuus niin kuin murtautuu esiin tässä ajassa. Ja sekin havainto julkaistiin tuossa muutama viikko sitten, että ihminen on älyllisesti tulossa tyhmemmäksi. Me ollaan oltu niin kuin älykkäimmillään noin 5000 vuotta sitten niin geenitutkimuksen mukaan. Tämä on aika kova juttu. Niin oliko hän myös silloin fyysisesti vahvimmillaan? Tuossa on aika vaikea tuohon vastata. Olihan Raamatussa niin sanottuja jättiläisiä, oli Goljatti, mutta varmaan fyysisesti vahva, mutta juutalaisen Daavidin älykkyys, pikku hentonen paimenpoika, voitti Goljatin. Mutta olihan meillä sitten Simpson, joka oli myös voimamies. Voi olla, että oli aika vahva, koska onhan pyramideja sun muita rakennettu ja se vaati kyllä lihasvoimaa, että saattaa olla. No tämä kysymys jatkuu, että tästä päästään Watchman niin ajatuksiin kirjassaan Sielun piilevä voima, eli Jumala loi Aadamin kuvakseen, eli lähes jumalolennoksi, ja Aadam halusi tulla jumalaksi ja söi kielletystä puusta. Näinhän se on, että tästä se alkoi se, että kun käärme sanoi, että onko Jumala todellakin sanonut. Niin tässähän meillä on tässä keskustelussa kanssa, että onko Jumala todellakin niin kuin sitä kirjoittanut nämä vai onko nämä vain jotain beduinien nuotiotarinoita, niin sama ongelma meitäkin piinaa. Niin käärmehän sanoi, että syökää tuosta hyvän ja pahan tiedon puusta, niin tulette niin kuin jumalaksi. Se oli aika iso houkutus, että jos meille sanottaisiin, että syökää tuosta pihalla olevasta puusta, niin tulette niin kuin jumaliksi, niin se on aika vaikea vastustaa semmoista imartelevaa kiusausta. Että synnin seurauksena Aadamilta otettiin pois sekä fyysiset että henkiset superominaisuudet. Tilalle tuli hiki ja veri, otsasi hiessä sinun pitää leipäsi ansaitseman. Kuitenkin jäi piileviä voimia, joita ihminen vastoin Jumalan tahtoa yrittää ottaa käyttöönsä. Siksi pitää suhtautua varauksella esimerkiksi ihmeparannuskeinoihin, reikiin, joogaan, verenpysäyttämiseen ja niin edelleen. Tämä on aivan totta, että kyllä tällaiset reiki, jooga, tällaiset parannuskeinot on okkultismia eli salatiedettä. Ja täällä Marit Virenhovi on kirjoittanut kirjan tästä aiheesta, minä olen kirjoittanut tästä kirjan Noituuden paluu lääketieteeseen, niin kyllä meidän pitää olla tässä asiassa hyvin valppaana, että mulla on niitä Noituuden paluu lääketieteeseen kirjoja täällä mukana, jos joku haluaa tutustua. Se ei ole nyt tämän seminaarin aihe, mutta voin siitä kirjasta sen verran sanoa, että kun mä kirjoitin sen kirjan, niin mä säikähdin, että minkälainen hirvittävä reaktio siitä tuli. Että se niin kuin fyysisesti niin kuin multa revittiin melkein silmät päästä sen kirjan takia ja aika vahva reaktio tuli ja mä vähän ihmettelin sitä, mutta sitten mä tajusin, että kyllä tämä piti tehdä. Ja mielenkiintoista oli, että meidän seurakuntaan tuli sana ja rukouksen iltaan niin yksi juutalainen nuori mies ja se tuli juttelemaan mulle ja se sanoi, että kuule Pekka, että hyvä, että sä kirjoitit ton kirjan, että kun hän luki sen kirjan Noituuden paluu lääketieteeseen, niin vaikutus tuli sama kuin olisi lyöty halolla päähän ja se tuli samassa sekunnissa niin kuin uskoon, koska se tajusi, että hän on sotkeutunut tuohon salatieteeseen ja okkultismi sanoutui siitä irti ja löysi Herran ja tämä on nyt lähetystyössä Jerusalemista tämä mies. Mutta silloin mä huomasin, että kyllä kai se kirja piti sitten kirjoittaa. Ole hyvä. Joo, se on aikaisemmin ajan. Sanoin tuosta kirjoista, että kun evoluutio-uskon jälkeen, niin tavallaan ne seuraukset, että niitähän me niin liitetään, että se tämä väkevä esitys kumuloituu juuri näissä New Age-hoidoissa ja muissa tänä päivänä. Että tämähän on niin kuin ihan muokista seurauksista. Kyllä näin on, että se kumuloituu näissä velhouksissa, että Raamatussa sanotaan ilmestyskirjassa, että he eivät kaikesta tästä huolimatta, mitä tapahtui, tehneet parannusta velhouksistaan. Eli kyllä se, niin kuin kaikkialla meidän yhteiskunnassa huomataan, että kristinusko häipyy, niin uskonnollista tyhjyä ei ole. Se täytyy heti vierailla uskonnoilla, joista esimerkkejä on juuri nämä. Tuossa, ole hyvä.
Mä rippikoulussa muutama vuosi sitten niin selkeästi sanoin kannanotto niin homouteen, niin kun, että se on Jumalan sanan vastasta. Niin sieltä ihan se rippikoulun porukka, niin mä koin, että tuli niitä intiaanien darkseja niin kun, ihan roksahti heti muun. Niin ne ampui sieltä niin kun, jotenkin, mä koin sen sille, että se hyökkäys tuli heti niin kun, ja siihen, että mä olin sanonut, että homous on niin kun, väärin. Joo, tässähän otit esiin juuri tuon tärkeän asian, että mitä kaikkea se tuo mukanaan. Ja tuossa vielä muistutan siitä, mitä eilen puhuttiin tuosta yksi roomalaiskirje ensimmäinen luku jakeesta 18 eteenpäin, niin siinä sanotaan, että Jumalasta voidaan tietää, se on ilmeistä, jos Jumala hylätään, muutetaan Jumalan kuva matelioiden kuvaksi, siinä kerrotaan evoluutioteoriasta, sitten ruvetaan palvomaan luotua enemmän kuin luojaa, ja sitten tullaan tähän sun aiheeseesi. Ja siitä on seurauksena. Siinä on selvä johdonmukainen kuvaus. Jumala hylätään, muutetaan Jumalan kuva matelian kuvan kaltaiseksi, ja ruvetaan palvomaan luotua, ja sitten tulee nämä asiat. Ja tuossa oli hyvin voimakas tämä muutosaalto ja nopea, että tuossa viime viikolla tuli tämmöinen uutinen Norjasta, missä tämä uusi ministeri, joka vastaa tämmöisistä sivistysasioista, niin joutui hyvin hankalaan välikäteen, kun hän oli vuonna 2010 sanonut jossain ohjelmassa ohi mennen tokassu, oliko se nyt radiohaastattelu, että hän kysyy, että minkä takia Norjassa pitää päiväkotilapsille lukea semmoisia satukirjoja, missä kerrotaan, että kuinka prinssi rakastui prinssiin. Että pitää tämmöistä niinku kasvatusta tehdä jo niinku esikouluasteella. Pakotetaan lastentarhanopettajia lukemaan lapsille tämmöisiä satuja, että prinssit rakastuvat prinsseihin. Niin hän oli niinku vaan kysynyt, että onko tämä niinku järkevää. Niin siitä seurauksena, nyt kun hänet nimitettiin ministeriksi, niin melkein pakotettiin eroamaan tämän taannoisen lausunnon takia. Niin tämä kuvaa sitä aika voimakkaasti, että missä niinku mennään ja mitä on nämä hedelmät. Että mulla on tuossa kirjassa, onko Jumala olemassa, niin tämmöinen loppukaappale kuin just näistä hedelmistä, että mitä tämä evoluutiopuu tuottaa, tämmöinen hyvän ja pahan tiedon puu. Eikä, niin koulu tulee just tämä esitys Outo Homo, joka näytetään 8-9-luokkalaisille. Joo. Ja sitten vielä, kun tästä kaverista oli lehtiartikkeli, niin hän oli seurustellut naisen kanssa, joka muuttui mieheksi, että vaihtoehto joku huoltaa mieheksi. Ja elää vielä semmoisessa liitossa, heillä on niin vapaat suhteet. Mä ajattelin vaan, että on niin paljon lapsia, jotka tulee avioeron perheistä, että sitten jos tämä annetaan niin kuin ihanteeksi, ei tarvitse olla uskollinen. Tämä on tämmöistä vapautta rakkautta. Hän tulee kouluun puhumaan sen varjolla, että häntä on joskus koulukiusa. Ja mä sanon, tämä toinen asia, tämä koulukiusattu. Tämän varjolla sinne voidaan tulla romuttaa kaikki parisuhteen hyvät asiat, kaikki kristillinen avioliittokäsitys. Hän tulee puhuu 2 tuntia. Joo, tämä on aika valitettava, aika sokeraava asia. Ja nythän meidän tulee niin kuin Raamattuun luottavina kristittyinä tarkastella tätäkin ilmiötä huolellisesti Raamatun valossa, että me nähdään, missä ajassa me eletään. Ja roomalaiskirja ensimmäinen luku on tästä hyvä alustus, mutta sitten Jeesus sanoo, että hänen tulemustaan edeltää se, että mennään Nooan päiviin. Mä kirjoitin tuossa 10 vuotta sitten semmoisen kirjan kuin Nooan päivät, mutta Jeesus sanoi muutakin. Jeesus sanoi, että mennään Nooan päiviin. Mutta hän sanoi, että mennään Lootin päiviin. Tulee Lootin päivät, eli Sodoma ja Gomorra. Niin tässä niin kuin vaan kirjoitukset toteutuu. Kirjoitukset toteutuu, tämäkin vahvistaa Raamatun. Ja Raamatun sanotaan myös, että se päivä ei tule ennen kuin mitä. Se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu. No onko se luopumusta, jos vain 15% alle 30-vuotiaista suomalaisista uskoo enää Raamatun mukaiseen Jumalaan. 85% ei usko. Kyllä mä kutsusin sitä luopumukseksi. Se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu. Ja meistä he ovat lähteneet. Meistä he ovat lähteneet, tämä luopumuksen sudet.
Mutta sitten sanotaan vielä, että tämä evankeliumi pitää saarnattamaan kaikessa maailmassa ja sitten. Ja mitä sitten? Sitten tulee loppu. Ja sehän on nyt saarnattu suhtkot valmiiksi. Kristinusko leviää räjähdysmäisesti tuolla lähetyskentillä Afrikassa, Aasiassa, Etelä-Amerikassa. Se on kohta niin kuin valmiiksi tehty tämä homma. Eli nämä kaksi indikaattoria, että me voimme, en halua olla mikään lopun ajan profeetta, mutta kyllähän meitä kehotetaan seuraamaan ajan merkkejä ja me peilaamme niitä sanan valossa, että tässä nyt mennään, mutta otetaan rauhallisesti, ei meillä ole mitään hätää, mutta me tehdään oma hommamme tässä ja pidetään sanaa esillä ja totuutta esillä siinä toivossa, että viimeinenkin eksynyt lammas tavoitetaan. Mutta parempi ottaa niin kuin rakkaudella tämä ihmisten tavoittaminen eikä mitenkään väkivaltaisella inttämisellä rukousta mukaan. Tässä on vielä yksi kysymys. Onko olemassa niin sanottua elämää ylläpitävää laminin nimistä proteiinia ja mikä se on? Raamatussa puhutaan niin kuin sitten toisessa maailmassa syödään puusta, jonka hedelmät on kansojen tervehtymiseksi. Ja voi olla, että tämmöisiä aineita on sitten sillä puolella olemassa, mutta ei niitä tällä puolella ole. Että lääkärinä voin sanoa, että tällaisia ihmeaineita aina silloin tällöin tulee ja ne myy kyllä hyvin, että niitä ostetaan ja myydään, mutta solukoneisto vaatii optimaalisesti toimijakseen ainakin noin vähintään 50 hivenainetta vitamiinia, mutta sen lisäksi, että se vaatii niitä niin oikeassa suhteessa, oikeassa keskinäisessä suhteessa ja paljon muita seikkoja, muun muassa liikuntaa ja siitä sit voisi pitää yhden viikonloppuseminaarin tästä aiheesta joskus, mutta koska mua kiinnostaa tämä asia. Mä tunnen muutamia vanhuustutkijoita ja on olemassa tiettyjä geenimanipulaatioita, joilla voidaan eräiden eläinten elinikää moninkertaistaa. Ja nyt ihmisellä se tarkoittaa sitä, että todennäköisesti niin kun jonkun eliön maksimaalinen elinikä on noin 30 kertaa se aika, mikä menee vauvasta tai vastasyntyneestä aikuiseksi yksilöksi. Ja nyt kun me tiedetään, että ihminen on aikuinen 25-vuotiaana, silloin aivot on niin kuin valmiit. Kerrot 25 kertaa 30, niin sä saat 750 vuotta. Et todennäköisesti ihmiset on niin kuin alun perin suunniteltu elämään tuommoinen 750 vuotta, mutta sitten on tapahtunut jotakin. Eli on tapahtunut näitä mutaatioita ja ne mutaatiot on vaurioittanut tätä konetta niin paljon, että elinikä on lyhentynyt. Psalmissahan sanotaan, että olkoon sinun elinikäsi 70 tai enintään 80 vuotta, niin sehän on presiis just niin kuin se on. Ja Jumala on katsonut, että tässä kamalassa maailmassa toi riittää, että kukaan viihtyy 750 vuotta. Mutta ei siinä ole mitään probleemaa, koska silloin kun patriarkat eli 900-vuotiaaksi, niin kone ei yskinyt, eli ei ollut vaurioita. Ja sitä paitsi vanheneminen johtuu siitä, että meissä on sellainen telomeeritulppa tuolla kromosomien päässä, että aina kun se solu jakautuu, niin se on niin kuin kengännauha aukasi, se sulkisi. Ja aina kun se jakautuu, niin avataan ja suljetaan se kengännauha. Ja sama kuin siitä, joka kerta kun sä solmitte kengännauhat, niin pieni pala putoaa sieltä kengännauhasta pois. Ja se lyhenee se elämänlanka. Ja kunnes 60 jakautumisen jälkeen saavutetaan Hayflickin limitti, joka tarkoittaa sitä, että solu kuolee. Se on solut ohjelmoitu kuolemaan. Te voitte heti pikatestata, että paljon teillä on jäljellä. Otatte tuosta, rypistätte nahkaa tuosta ja pudotatte ja mitä nopeammin se putoaa, sen nuorempi te olette, mitä nopeammin tämä teltta tuossa säilyy, niin se vähemmän teillä on kellossa aikaan. Mutta se niin kun kudos sillä lailla vanhenee, että tämä on sinänsä onni, koska sitten me päästään sinne taivaan kotiin, mihin me ollaan menossakin, että ei tästä kannata hermostua, että se taivaan koti on lähempänä, että ollaan iloisia vaan kun tullaan vanhemmiksi, niin ei tarvitse täällä enää niin kauan kärsii. Niinhän se Paavalikin sanoi, että halu minulla on täältä pois lähteä, mutta ehkä tehtävä vaatii vielä, että olen täällä. Mutta se telomeraasi on siinä mielessä jännä, että ihmisessähän on solulinjoja, jotka potentiaalisesti pystyy elämään ikuisesti. Että meillä on syöpätutkimuksessa semmoinen Hela-solulinja, tulee naisesta, jonka nimi oli Helander. Silloin oli syöpä ja huomattiin, että tämän Helanderin on kyllä kuollut, mutta
Helanderin syöpäsolut elää ikuisesti, että ne ei kuole. Niissä on semmoinen entsyymi, joka korjaa tämän telomerin lyhenemisen, eli telomeraasia. Siinä on potentiaalinen solulinja, joka ei kuole. Sitä paitsi meidän sukusolut, jotka menee niin kuin seuraaville sukupolville, niin niissä tämä homma on kanssa korjattu, koska muutenhan täällä ei kovin montaa sukupolvea porskutettaisiin, vaan kuolema tulisi. Että niissä on niin kuin, tavallaan meidän sukusolulinjan sukusolut sukupolvelle toiselle ikään kuin elää ikuisesti. Että ei tämä, niin kuin, meille uskovillehan nauretaan, kun puhutaan näistä patriarkkojen pitkästä iästä, mutta ei se ole mikään ongelma, se on sitä paitsi loogista. Ja nyt kun mennään tuonne dinosauruksiin käsittelemään tässä kohta puoliin, niin te huomaatte, että jotakin muutakin on ollut siihen aikaan. Että jotakin muutakin on ollut, joka on antanut tätä pitkää ikää. Mutta tämmöisiä ihmeaineita niin kun, no, tulee ja menee muotia on, että se on tietysti aineita, jotka on elämälle välttämättömiä, jotka ehkä pidentää elämää ja ylläpitää elämää, mutta se on toisen seminaarin aihe tämän asian pohdinta. Että ei, joo. Mahtaako Adam olla taivaassa vai kadotuksessa? Jumala tietää. Minä en ole Jumala, mutta kyllä mä Jumalahan on armahtavainen ja armahtaa, ketä haluaa armahtaa, näinhän Raamattu sanoo. Niin mä en tiedä, mutta mun mielipiteeni on, että on varmasti. Eikä mekään, niin kuin, meitähän varoitetaan sanomasta kadotustuomiota niin, ja pidetään siitä kiinni, että ei me ketään haluta tuomita yhtään minnekään, koska mistäs me tiedetään, että mitä ihminen niin kuin viimeisellä silmänräpäyksellä sanoo. Jeesuksen rinnalla ristitty ryöväri, joka oli murhamies, niin sanoi, ja sen takia hänet oli ristiinnaulittu, sanoi, että muista minua, kun tulet valtakuntaasi, niin Jeesus sanoi, että totisesti tänä päivänä sinun pitää olla minun kanssani paratiisissa. Niin siinä ei monta sekuntia ollut aikaa parannuksen teko, mutta näin se menee. Että se on hyvä aina muistaa, että jos te vain pysytte uskossa, niin asia on kunnossa. Että pitäkää kiinni ja varokaa näitä koetinkiviä ja eksytyksiä. Lukekaa Raamattua, rukoilkaa. Joka päivä pitää lukea Raamattu mielellään. Tärkeä juttu. Ja kahvista sanon sen verran, että mä en muista sanoinko mä eilen, mutta tuore tutkimus on osoittanut, että ne kun juo 3-4 kuppia kahvia päivässä, niin niillä on 20% vähemmän sydänvikaa.